Se on paikka, missä me informoimme. Mutta joo, nyt tänään meillä on aihe ihminen ja joo. Mitä tarkoittaa ikä? Mikä on? Ikäinen. Minä ikäinen. Niin, ikä. Joo, minkä ikäinen? Sä puhut suomea, sä puhut banglaa. Puhutko muita kieliä vielä? Mitä kieliä puhut? Minun ikäinen. Joo. Mikä ikäinen sinä olet? Minulla on 33. Kyllä, se on ikä. Joo. 33 vuotta. Sinä puhut suomea, sinä puhut banglaa, englantia, joo. Puhut englantia, okei. No sit mä voin laittaa tähän age englanniksi ikä. Joo. Ja tässä on pitkä sana, maailmankatsomus. Tiedätkö mikä on maailma? Joo, maalainen. Voi olla suomalainen, joo, voi olla minkä maalainen, mutta maailma, se on world. Maailma. Ja miten sinä katsot maailmaa, miten sinä ymmärrät maailmaa, world. Koko maapallo, kaikki maat yhdessä. Ja kun me puhutaan nyt ikä, niin mitä sinä ajattelet? Kuka on vanha? Anteeksi? Kuka on vanha? Minkä ikäinen on vanha? Mä ajattelen 50. Joo, 50. On niinku yli 50 ehkä. Yli. Joo. Joo, 50 plus on vanha. Joo. Joo. No sä sanoit, että sä olet 33. 33 ikäinen. Joo. Oletko sinä vanha vai nuori? Ei nuori. Okei. Okay. Ikäinen? Joo, mä sanon keski-ikäinen, middle-aged. Keski-ikäinen. Keski-ikäinen. Ajatteletko, oho, että olet keski-ikäinen? 33. No kuka on nuori? Minkä ikäinen on nuori? Mitä sinä ajattelet? Mä ajattelen 20. Mm-hmm. Joo. 20 vuotta. Joo. Entä lapsi? Kuinka vanha on lapsi? Lapsi 7 vuotta. Lapsi on 7 vuotta. Joo. Joo. Entä 8 vuotta? Onko lapsi? 8. Onko? 7 vuotta on lapsi. Onko 8 vuotta lapsi vai onko nuori? Lapsi. Joo. On. Joo. Kyllä. Lapsi. Entä 9? 10, 11? Onko lapsi? Mä ajattelen, kaikki on nuori tai lapsi. Lapsi on 1-7. 1-7. Joo. Joo. Sitten 8. Nuori on 8. Mä ajattelen 11 nuori. 11, okei, okay. Joo. 12 nuori. 11-12 voisi olla nuori, joo. No entäs, jos on
8-10. Onko lapsi? Tämä on lapsi. On ja. Myös lapsi, joo. Myös lapsi, joo. Entä vauva? Vauva on 0-6 vuotta. 0-6 vuotta. Joo. Joo. Kyllä. No, tämä on eri kulttuureissa vähän eri asia. Me ymmärrämme tämän vähän eri tavalla. Ja nyt jos mä laitan suomalaiset lasit, minä katson suomalaisen silmälaseilla tai katson, mitä suomalainen ajattelee, niin vanha olisi ehkä yli, ehkä eläkeikäinen, voisi olla 70, ehkä voi olla, jos on eläkkeellä 63, yli 63, mutta 50, me ajattelemme, että 50, noin 50 on ehkä, no voi olla 40-50 ehkä keski-ikäinen. Ja sinä olet minun mielestä nuori. Minä ajattelen, sinä olet nuori ihminen, nuori. Ehkä 18-30 voisi olla. Joo. No tässä välissä on vielä. Se on suomalainen. Niin koska, okay. Joo, koska Bangladesissa se, miten sinä ajattelet ikä. Ei sama. Niin, se on eri. Eri, mä ajattelin, koska 60 ihmisessä kaikki on, ei ole toissa, ei ole tuota. Joo. Kaikki on. Joo, vanha, tosi vanha. Joo, tosi vanha. joo, kyllä. Joo. Ja Suomessa monet he voivat olla vielä vähän aikaa töissä tai heillä voi olla paljon aktiviteetteja ja tekemistä. Joo. Ja keski-ikäinen, kyllä se voi ehkä 35 vuottakin joku voi ajatella, mutta minä ajattelen ehkä, että 35-vuotiaskin on vielä aika nuori. Et ehkä voi olla 18-35 voisi olla nuori ihminen ja ehkä sitten 35-50 voisi olla keski-ikäinen, mutta jos on esimerkiksi 50, ehkä 55 tai jotakin, niin ei oikein ole vielä vanha Suomessa. No, nuori ihminen voi ajatella, että 50 vuotta hän on tosi vanha, mutta koska 50 vuotta Suomessa tosi monet ovat vielä pitkän aikaa töissä, 10-15 vuotta vielä töissä, niin ei nuori ole vielä. On 18-30. Ehkä noin, joo. Mä en tiedä. 17 tai 6-15 kaikille, mitä sano, lapset. Niin, se olisi ehkä, kyllä mä ajattelen, on lapsi vielä, joo. Lapsi. Että ajattelen, että ehkä joku 2-17 olisi vielä lapsi. Voi olla nuori aikuinen esimerkiksi. 17 vuotta, 18 vuotta voi olla nuori aikuinen, mutta suomalainen ajattelee, että alle 18-vuotias on vielä lapsi. Ja sitten aikuinen, kun on 18. Ja se on esimerkiksi, jos ihminen haluaa mennä naimisiin, niin Suomessa ei voi mennä ennen kuin on aikuinen.
18 vuotta normaalisti. Sitten naimisissa 8. Joo, niin. Sama on Bangladesista. Okei, okay, joo. Joo, ei aikaisemmin voi. Mutta ehkä vauva, mä ajattelen vauva on ehkä alle 1 vuotta. Ja sitten kun lapsi on 1 vuotta, niin sitten puhumme, että on lapsi. Okei. Okay. Joo. No, toi on vaikea kysymys. Tässä on, mitä ihmiset ajattelevat vanhoista ihmisistä? Mitä ihmiset ajattelevat vanhoista ihmisistä? Mitä sä voisit sanoa? Mitä ihmiset ajattelevat vanhoista ihmisistä? Se on vaikea kysymys. Mitä ihminen voi tehdä? Nuoren? Mitä, ei vaan toi, mitä ihmiset ajattelevat vanhoista ihmisistä? Tuossa on sellainen sana kuin suhtautua. How you relate with old people. Miten, mitä ajattelet? Mitä, miten? Eri kulttuureissa voi olla vähän eri idea, miten, mitä ihmiset ajattelevat. Tiedätkö sellainen sana kuin arvostaa? Arvostaa. Oletko kuullut sana arvostaa? Arvosta? Joo. Esimerkiksi, jos minä arvostan, voi olla esimerkiksi isoäiti. Hän on tosi tärkeä ihminen minulle. Minä arvostan häntä, hänen elämän historia. Hän on tehnyt paljon asioita elämässä ja minä arvostan. Minusta on superhienoa, mitä hän tekee elämässä. Minä arvostan. Saatko idean, mitä tarkoittaa? Arvostaa. Joo. Eli onko erilainen esimerkiksi Bangladesissa ja Suomessa vanhat ihmiset? Ei, vanha ihmiset ja Suomessa on sama. Koska vanha ihmiset kaikki on arvosta. Joo. Eli mä kirjoitan vaikka, että vanhoja ihmisiä arvostetaan. Eli vanhat ihmiset, heidän kokemus on tärkeä. Joo. No, mulla on tässä vielä 3 kysymystä. Mitä sä ajattelet, kun ihminen on nuori? Kun ihminen on nuori, minä ajattelen, sinä olet nuori ja alle. Nuori on vaikea. Nuori tehdä vaikea. Ihmisen joo. Ei ole. Joo, nuoruus on vaikeaa. Nuoruus on vaikea aikaa. Joo. Se ei ole helppo aika. Onko joku sellainen, mitä ihminen voi tehdä vain, kun hän on nuori? Mä ajattelen nuori. Mitä
ihminen voi tehdä, kun hän on nuori? Onko paljon energiaa, onko paljon voimaa, aktiivinen, etsii ehkä? Joo, nuori on kaikki. Nuori ihmisiä on kaikki vaikea tuota ja paljon tuota tekemään. Joo. Ja nuori ihmisen paljon energiaa. Joo. Täytyy rakentaa koko elämä, etsiä ehkä, perustaa perhe, koti, mennä töihin, tehdä paljon asioita. No sitten kun ihminen on keski-ikäinen, esimerkiksi 40, mitä me puhuimme, ehkä 50, 40-50 vuotta. Mitä ihminen tekee, kun hän on keski-ikäinen? Keski-ikäinen on paljon stressi. Miksi? koska mä ajattelen, kaikille on lapsia, paljon käsityötä ja kaikki maintenance. Joo. Tarkoitatko käsitöitä, kotitöitä, siivoa? Kotitöitä, joo, kotitöitä. Kyllä, täytyy paljon tehdä. Tekee ruokaa. Joo, laittaa ruokaa ja monet menevät myös töihin vielä. Aamulla menee nopeasti töitä. Joo, päivät menee tosi nopeasti myös. No entä sitten, kun ihminen on ehkä 50-70 vuotta, mitä ihminen voi tehdä sitten? Ehkä vähän jo, ei tosi vanha, mutta vähän vanha. Vähän vanha. Mitä ihminen? Sama keski. Ei sama, koska hän mä en ajattele. Joo. Ei ehkä ihan sama kuin keski-ikäinen. Keski-ikäinen, joo. Mikä ei ole ihan sama? Joo, ihan sama, joo. Onko ehkä vähän vähemmän stressiä? Vai joo, vähän stressiä, koska hänen lapsilla on kaikki on ikäinen. Joo, lapset kasvavat ja voivat itse. Joskus hän kaikille on lapsen ikäinen. Sitten joo. Ei paljon stressiä. Joo. Kun lapset kasvavat, he voivat itse tehdä asioita. Joo. Hyvä. No, tässä on vähän situaatioita, vähän tilanteita. Mitä sinä puhut, jos olet bussissa? Menetkö bussilla? Mä ajattelen messassa. Joo, mutta nyt ajattele, että olet bussissa ja bussi on tosi täynnä, paljon ihmisiä bussissa ja sinä istut bussissa ja katsot, että vanha nainen tulee bussiin. Joo. Mitä sanot hänelle? Ei ole
vapaita tuoleja. Hän ei voi istua, mutta kaikki istuvat. Okei, sitten mä seisun. Mä seison, sitten mä puhun hänelle, istu täällä. Istu täällä, joo. Sanotko vielä jotain lisää? Mitä vielä voit sanoa? Istu täällä, ole hyvä. Ole hyvä, joo. Joo, joo. Joo, joo, ole hyvä. Joo. Voitko vielä sanoa jotakin? Mä ajattelin hyvä. Niin, joo, toi on ei, ihan idea hyvä. Idea ei tulittunut. Joo, istu täällä, ole hyvä. Minä voin seisoa. Voi sanoa, tässä on, niin, tässä on vapaa paikka sinulle. Minä voin seisoa. Joo, hyvä. No, ajattele, että sinä, tämä numero 2, ajattele, että vanha ihminen jo kävelee kadulla ja voi olla kännykkä, lompakko putoaa maahan. Sinä näet. Mitä sinä sanot? Anteeksi, kato sinun kännykkä. Sinun kännykkä. Kadun, joo. Joo, putosi kadulle. Putosi joo. kadulle. Joo, putosi kadulle. Ole hyvä. Ole hyvä. Ja hän on varmasti superiloinen, jos on kännykkä. Hän ehkä haluaa kiittää sinua. Onko sulla naapuri? Joo, minulla on paljon naapuri. Joo, puhutko naapurien kanssa? Puhu, mutta ei suomen kieli. Aha. Tämä on äidin kieli. Okei, joo. No, ehkä nyt sinun naapurissa asuu vanha ihminen, 80 vuotta vanha. Ja tiedätkö, mikä on syntymäpäivä? Syntymäpäivä. Syntymäpäivä, joo, tiedän. Joo, nyt sinun naapurilla on syntymäpäivä 80 vuotta. Sinä koputat oven ja ehkä sinulla on joku mä voin pieni... surprise. Joo. Mä en tiedänyt. Mitä sanot? Surprise. Yllätys. Yllätys, oho. Yllätys. En muistanut. Joo. Mitä vielä voit sanoa? Mä yllätys hänelle kukka. Joo, tässä ja sulle. Joo. No, joo, tässä. On sinulle kukka ja kakkua. Yeah. Mitä kakkua sä teit? Mikä kakku? Suklaakakku. Totta kai, suklaakakku, se on hyvä. Joo. Tässä on sinulle kukka ja suklaakakkua. Miten sanot... sinä haluat varmaan sanoa onnea. Paljon onnea ja paljon ja hyvää syntymäpäivää. Mä sanon. Hyvää syntymäpäivää. Kyllä, joo. Kukka ja kakku ja paljon onnea ja hyvää syntymäpäivää. Se on hyvä. Kiitos. Otetaan täältä vielä. Mikäs voisi olla? Nyt sinä olet kaupassa ja kaupassa on vanha ihminen ja hänellä on tosi tosi monta
kassia. Ja näet, että hänen on vaikea mennä ehkä kassalle tai ei voi kantaa kaikkia. Ehkä sinulla ei ole tänään paljon tavaraa. Mitä voit sanoa vanhalle ihmiselle? Olet kaupassa ja hänellä on tosi, tosi, tosi paljon tavaraa. Ja hän ei voi kantaa kaikkia kassalle. Mitä tarkoitan? En muistanut. Kassia. Joo. Kassi on pussi. Pussi tai kassi. Missä maito, ehkä 5 maitoa, kananmunia kassissa. Okay. Joo, umman. Ja painaa paljon. Ja vanha ihminen yrittää viedä, mutta ei voi. Mä voin hänelle helppoa. Auttaa, joo. Auttaa hänelle, joo. Voinko auttaa sinua? Sinua, joo. Joo, voinko auttaa sinua? Joo. Voit kysyä, voinko auttaa sinua? Se on hyvä. Joo. Mä ajattelen, että Suomen ihmisiä ei tarvitse auttaa. He eivät aina tykkää siitä. Joo, se on ihan totta, mutta aina voi kysyä. Kaikki vanhahan. Kaikki vanhahan. Paljon energiaa ei tarvitse. Niin, normaalisti heillä on sellainen kärry, missä he vievät. Ei ehkä normaalisti ei tarvitse, joo. Joskus voi olla sellainen tilanne. Joo. Hyvä. No, tässä on pieni tehtävä. A, B, C tai D. Ja nyt sinä saat vähän puhua. Valitse yksi. A on paras ikä. Kerro, tämä on pieni story. Mikä on sinun mielestä paras ikä? Variantti A. Variantti B on syntymäpäivä, jos sinä muistat joku ihana syntymäpäivä. Memory, joku muisto. C on, mitä tapahtuu ihmiselle, kun tulee paljon vuosia lisää, kun ikä tulee lisää. Esimerkiksi, kun ihminen on 60 vuotta, 70 vuotta, mitä tapahtuu ihmiselle? Ja D, mikä auttaa, että ihminen voi elää pitkän hyvän elämän? Nyt voit valita A tai B tai C tai D, yksi näistä. Mikä on hyvä? Mistä voit puhua vähän? Mä ajattelen paras ikä. Se on hyvä, joo. Mikä on paras ikä? Paras ikä on, mä ajattelen, kahdeksan toista vuotta. Miksi? Koska 18 vuotta ihmisiä on kaikki on kunnossa. Vai uusi, uutta, vai? Vai onko terve, vai?
on paljon mahdollisuuksia elämässä. Joo, paljon. Ei idea tule. Joo, mutta sulla on joku ajatuksessa, mitä sä haluaisit sanoa, että 18-vuotias ihminen, mitä on paljon hänellä? Onko ideoita tai? Joo, paljon ideoita ja paljon, hän tekee paljon paljon tuota. Kyllä. Ja voi tehdä. Hän on, voi tehdä, joo. Hän on nuori, hän voi tehdä paljon. Joo. Hän on nuori, joo. Hän voi... yksin kotona. Joo. Jos hän haluaa naimisissa. Hän voi mennä. Kyllä. No, hän voi mennä. Joo. Joo. Eli hän ei ole enää lapsi. Hänellä on paljon, mitä hän voi tehdä, mutta hän ei ole vielä vanha. On paljon ideoita, paljon uutta elämässä. Voi tehdä paljon asioita. Joo, tosi hyvä. Haluatko lisätä vielä? Ehkä haluat. Syntymäpäivää. Ei tarvitse, vain yksi täältä. Joo. Tämä on, haluatko tähän paras ikä, haluatko vielä lisätä jotakin? Onko valmis? Okei. Selvä, kiitos. Sitten meillä on yksi tehtävä vielä. Meillä on yksi tehtävä vielä ja ei tämä A enää, tämä on valmis, mutta katsotaan, onko täällä. Mä annan sinulle tämä E. D. E. E. Joo. Vanhuus ja viisaus. Mitä tarkoittaa vanhuus ja viisaus? Vanhus vähän ymmärrän, mutta viisaus. Mikä on viisas? Jos joku ihminen on viisas, millainen hän on? Viisas. Niin. Viisas. Kuka on viisas? Viisas. Tiedätkö, mikä on älykäs? Älykäs. Tai fiksu. Fiksu, joo. Fiksu. Rich. On vähän sama. On niinku viisas on wise. Wise. Viisas ihminen. Vanhuus. Vanhuus, kun ihminen on vanha. Ja viisas on, kun hän ymmärtää, hän tietää asioita. Ymmärtää ja tietää paljon. Niin onko niin, kun ihminen on vanha, onko hän normaalisti myös viisas? Mitä sä ajattelet? Mä ajattelen, vanhus ihmisiä on kaikki on seniori.
kaikille on viisaus. Paljon viisaus. Hyvä. Kaikille on experience. Kokemus. On kokemus. Kokemus. Joo, on kokemusta. On viisautta ja kokemusta. On paljon kokemusta. Hyvä. Ja. Eli vanhat ihmiset, he ovat senioreja ja heillä on paljon elämän historiaa. Heillä on siksi viisautta, heillä on kokemusta. Joo, hyvä. Hienoa. Kiitos. Kiitos Saima paljon. Oli kiva jutella sinun kanssa. Oliko vaikea aihe? Ei vaikea, mutta pitkä aika mä en puhu suomea. No niin, niin sitten joo. Hyvä, kun tulit juttelemaan. 6 kuukautta mä ei okay. Puhu, ei kirjoita, istu kotona. No niin, no sitten niin. En muista kaikki. Joo, joo. Nusiusi sana, niin. Mä en muista. Joo, no sitten tule uudestaan toisen kerran.